Tervetuloa SOSTEn liittokokoukseen ja tässä on alkuäänessä SOSTEn hallituksen puheenjohtaja, Näkövammaisten liiton toimitusjohtaja Jukka Tahvanainen ja Poden andra modersmål, kärmötesdeltagare, jag förklarar SOSTEs tredje ordinarie förbundsmöte öppnat. Eli hyvät kokousedustajat, julistan SOSTEn, Suomen sosiaali- ja terveys ry:n kolmannen varsinaisen liittokokouksen avatuksi. Ja kuten tuossa seminaarissakin toivotettiin, niin hyvää ystävänpäivää ja god alla hjärtas dag. Näin. Sitten edetään eteenpäin kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Sääntöjen 10 pykälän mukaan varsinainen liittokokous on pidettävä joka kolmas vuosi maaliskuun loppuun mennessä. Sääntöjen 11 pykälän mukaan hallitus kutsuu liittokokouksen koolle lähettämällä jäsenille kokouskutsun joko kirjeitse tai sähköpostilla viimeistään 2 kuukautta ennen kokousta. Kokouskutsussa on mainittava kokouksessa käsiteltävät asiat, liittokokouksen esityslista, jonka pitää sisältää mahdolliset päätösehdotukset, tulee lähettää jäsenille kirjeitse tai sähköpostilla viimeistään 2 viikkoa ennen liittokokousta. Kokouskutsu ja esityslista on lähetetty jäsenille kirjeitse 7. joulukuuta 2017. Muu materiaali, esimerkiksi asiakirjojen ruotsinkieliset versiot, on lähetetty jäsenille 11. tammikuuta 2018. Kokouskutsu ja materiaali on siis lähetetty sääntöjen määräämällä tavalla ja ajassa. Kokous voitaneen todeta laillisesti koolle kutsutuksi ja näin päätösvaltaiseksi. Avaan keskustelun, päätän keskustelun ja kokous on todettu lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Todetaan kohdassa 2 edelleen, että sääntöjen 12 pykälän mukaan jokainen jäsen voi lähettää liittokokoukseen 1 edustajan. Kullakin varsinaisella jäsenellä on liittokokouksessa 1 ääni. Hallituksen jäsenillä ja pääsihteerillä on läsnäolo- ja puheoikeus liittokokouksessa. Ja jäsenyhteisön on toimitettava vähintään 2 viikkoa ennen liittokokousta järjestölle valtakirja tai pöytäkirjan ote, josta käy ilmi jäsenen nimeämä kokousedustaja. Ja todetaan, että määräaikaan mennessä on saapunut valtakirjoja 90 varsinaiselta jäseneltä, joilla on kokouksessa äänioikeus, ja 21 yhteistyöjäseneltä, jolla on kokouksessa puheoikeus. Lisäksi määräajan jälkeen on saapunut 20 valtakirjaa. Hallitus esittää, että näille edustajille myönnetään kokouksessa puheoikeus. Keskustelua ja myönnetään. Ja lisäksi todetaan tässä asia koko kohdassa, että lisäksi paikalle on tullut järjestöistä 15 edustajaa tänään ja esitetään heille läsnäolo-oikeus. Todetaan, että kokouksessa on läsnä lisäksi 6 hallituksen jäsentä sekä pääsihteerillä, joilla sääntöjen mukaan on läsnäolo- ja puheoikeus. Todetaan edelleen, että kokouksessa on läsnä muita henkilöitä, muun muassa vaalivaliokunnan jäseniä, seuraajia ja SOSTEn henkilökuntaa, joille esitetään myönnettäväksi läsnäolo-oikeus. Keskustelua. Ja myönnetään. Näin olemme käsitelleet kohdan 2. Ja sittenpä siirrymme kohtaan 3, kokouksen järjestäytyminen. Ja asioita on valmisteltu myös etukäteen. Ja hallitus esittää, että kokouksen puheenjohtajaksi valitaan toimitusjohtaja Eija Koivuranta Väestöliitosta hyväksyttäneen. Ja hyväksytty, Eija on valittu. Käydään tämä asiakohta kokonaan läpi ja sitten Eija siirtyy puikkoihin. Vaikka tästähän tietysti ei viitsi luopua, kun sanottiin, että onko urheiluselostaja näin olympialaisten aikaa. Mutta kohta 3.2. Hallitus esittää, että kokouksen sihteeriksi valitaan hallinnon asiantuntija Emil Ström. Täällä minusta katsoen mun oikealla puolella, mutta hyväksyttäneen valittu. Kohta 3.3. Hallitus esittää, että pöytäkirjan tarkastajaksi valitaan toimitusjohtaja Olavi Kaukonen A-klinikka säätiöltä. Missäs Olavi on? Sieltä nousi käsi.
ehkä me todetaan, missä Eijakin on. Eija on tuolla. Ja sitten toiseksi pöytäkirjan tarkastajaksi toiminnanjohtaja Ulla Siimes Suomen Vanhempainliitosta, ja sieltä käsi nousi. Ja hyväksyttäneen hyväksytty. Ja sitten äänten laskijoita esitetään, että heitä valitaan 4. Ja seuraavia henkilöitä, jos taas käsiä ylös nousee, kun nimi kuuluu. Marja-Leena Lehtimäki Eläkkeensaajien keskusliitosta. Sieltä löytyy Virpi Duffa Vanhus- ja lähimmäispalveluliitosta. Sieltä löytyy Pia Furu Finanssvenska Socialförbund. Sieltä löytyy ja Eero Manninen Suomen ylioppilaskuntien liitosta. Eero on siellä myös. Eli 3 ääntenlaskijaa oli tässä vasemmassa lohkossa. Tässä oli joku sijoittautuminen suoraan. Nimiä ei varmaan tarvitse uudelleen lukea. Heidät valittaneen valittu. Ja nytpä valittu liittokokouksen puheenjohtaja. Tervetuloa. No niin, kuuluuko nyt? Joo. Kiitos luottamuksesta ja jatketaan kokousta, eli ollaan kohdassa esityslistan hyväksyminen. Ja hallitus esittää, että kokouksessa käsiteltäisiin sääntöjen määräämät asiat sekä hyväksyttäisiin kannanotto, joka on jaettu edustajille. Kannanotto tuli tämän kokousaineiston mukana nyt tänään. Ja voidaanko tämä hallituksen esityslistaksi hyväksyä keskustelua? Ei ole puheenvuoroja, eli hyväksytty. Kohta 5. Toiminta ja talous edellisellä 3-vuotiskaudella. Sääntöjen 13 pykälän mukaan liittokokous arvioi järjestön toimintaa ja taloutta edelliseltä 3-vuotiskaudelta. Ja nyt pyydän sitten hallituksen puheenjohtaja Jukka Tahvanaista esittelemään asiaa. Ole hyvä. No niin, hyvä kokousväki. Hallitus on työskennellyt eri tavoin viimeiset 3 vuotta ja siinä tietysti pitää jo tässä vaiheessa nostaa hyvä yhteistyö järjestöjen kanssa esille ja tietysti toimistohenkilökunnan kanssa. Hyvin leimaavaa työskentelylle on ollut jatkuvasti erilaiset muutokset ja asiat, varautuminen tulevaan, sosiaali- ja terveysuudistut, siihen olevat näkökulmat ja asiat, kannanotot, sekä sitten myös tähän järjestöjen toimintaedellytys, eli rahapelifuusioasiaan, kysymyksiin, avustamisjärjestelmiin olevat asiat. Ja sitten täytyy nostaa esille myös sen, että millä tavalla sitä toimintaa tehokkaasti myös operatiiviselta puolelta tehdään ja toimiston osassa, että organisaatiota, johtamisjärjestelmää on jouduttu rukkaamaan eri tavoin ja SOSTEhan on käynyt historiansa aikana jo 5. tai 5. YT-neuvottelut on menossa, että se on kyllä aika monta kertaa, on tietysti ollut siihen organisaatioon liittyviä tarkasteluita ja asioita, mutta että se on myös sitten raskas vaihe henkilöstönkin puolella. No, jos katsotaan alkuun sitä, että minkälaisia tavoitteita esimerkiksi SOSTElla vaikuttamisen edunvalvontapuolella on ollut, ja ei kun minullapa olikin väärin. No niin, mennäänpä tässä järjestyksessä. Mulla oli väärä järjestys, mutta älkää tästä hätääntykö. No niin, nostamme SOSTEn jäsenmäärätarkastelua esille ja kuten viimeisten vuosien aikana huomataan, niin jäsenmäärä on kasvanut. Ollaan yli 30, jos kasvun osalta, jos yhteistyöjäseniä katsotaan. Ja tietysti erilaisia toiveita, asioita SOSTEn kenttään ja siihen, mitä toimintaa ja palveluja tarjotaan on. Eli varsinaisten jäsenten määrä on tällä hetkellä 226 ja nyt yhteistyöjäsenten määrä 77 ja aamun hallituksen kokouksessa pari yhteistyöjäsentä tuli vielä lisää. No, SOSTEn hallitus on työskennellyt tiiviisti ja säännöllisesti, joskus jopa joku aamu- ja iltakeskustelu, kun aiheista ilman esityslistaa on järjestetty, että kokouksia on sen 8-10 per vuosi ollut.
Ja henkilöstön osalta se, että kaikki ne asiat, vastuut, vahva asiantuntemus, edunvalvonta, vaikuttamistyö, sosiaali- ja terveyspoliittiset kysymykset ja asiat hoituvat, niin tarvitaan vahva ja asiantunteva joukko tekijöitä, työntekijöitä, ja sitä SOSTEssa on. Mutta tässä halutaan nostaa myös esille se, että SOSTEssa on koko ajan, niin kuin monissa kaikissa muissakin järjestöissä, jouduttu tarkkaan arvioimaan henkilöstöä, henkilöstön määrää, täytettyjä paikkoja, asioita, miten tehtäviä yhdistellään. Silloin kun SOSTE on aloittanut työskentelyn, niin työntekijöitä oli 66. Ja arvio, jos katsotaan se resurssipohja, mikä on esityksessä tuleville vuosille, niin 2009 työntekijöitä on noin 42. Viime vuoden lopulla 53 työntekijää. No, SOSTEn taloudesta seminaariosuudessa toin tämän esille, että kyllä pidän itse hyvin huolestuttavana sen, miten järjestöjen välillä näissä rahoitusosissa kohdellaan. On siellä sitten perusteena, että tulokset tai asiat eivät ole riittäviä, tai että millä tavalla tehdään. Yhteistyöjärjestön roolissa ja toiminnassa on tietysti monta asiaa, jota ei voida ihan suoraan aina jollain määrällisellä osuudella tuottaa, mutta ainahan arviointia ja seuranta-asioita pitää kehittää. Mutta laskua on tuossa osuudessa vuodesta 2016 lähes kolmasosa, -27%, niin itse sanon siihen, että minusta se on kohtuutonta. Tämä viesti ja asia järjestöjen puolelta, joita on viestitetty monta kertaa rahoittajan puolelle siirtymäajoista, millä aikajänteellä ratkaisuja tehdään, niin ei mene perille. Siinä osuudessa pitäisi kyllä tiukemmin toivottavasti tulevaisuudessa ainakin tilanteita arvioidaan sitten myös tämän viestin kautta. Ja tuohon rahoitusosuuteen tietysti, jos seminaarissa ette vielä kaikki olleet, niin tuon esille sen, että tällä hetkellä SOSTEn puolella käydään neuvotteluja, on YT-neuvottelujen vaihe ja asia, ja neuvottelutulosta odotetaan sitten hallitukselle, johon viittaa tuo avustusleikkaustilanne. No, vaikuttamistyötä tehdään monin tavoin. Eduskuntavaalien puolella on tehty, ja nythän se alkaa sitten varmaan järjestöissä on paalutettu useimmissa, ja SOSTEkin tekee sitä työtä, mitä vuoden päästä on eduskuntavaaleihin liittyen. Tietysti onhan tässä välissä vähän muitakin vaaleja, ja perään tulee heti EU-vaalit ja niin edelleen. Mennään sitten eteenpäin. Noin, mä menin näppäämään. Hei, nu har jag någonting på svenska. Te ihmettelette, että miten mä oon nyt tällainen, mutta tätä aina perään kuulutetaan. Men jag ska säga att nu måste jag läsa. I statsminister Sipilas regeringsprogram är det så här. Det har SOSTE som mål att förflytta tyngdpunkten i servicen till förebyggandet av problem och främjandet av hälsa. Att upphandlingslagen garanterar involvering av tjänsternas användare och mångfald i tjänster. Och att stoppa växande inkomstskillnader och ökande ojämlikhet. Var det bra, Pia? No, tack för dig. Mutta tietysti onhan meillä useampiakin kotimaisia kieliä, mutta saameen asti mä en nyt kyllä pääse. Mutta tietenkin se vaikuttamistyö ja asia on moninaista, mitä eri tasoilla tehdään, ja eduskuntavaaleihin ja hallitusohjelman vaikuttaminen on keskeinen. Mutta kyllähän tällä hetkellä jo ministeriöissä ja tietysti eri puolueet tekevät valmistautumista asioihin, että on tärkeää, että SOSTElla on sitten tärkeät ja yhdessä sovitut viestit myös järjestöjen kanssa. Ja jos näistä nostan esille, niin tietysti kyllä pitkälti ollaan sitä, että mitä kysymyksiä sosiaali- ja terveyspolitiikassa, sote-uudistus, ennaltaehkäisevässä työssä ja roolissa järjestöjen puolella on. Ja useimmat meistä, kuis moni väestä, on törmännyt problematiikkaa ja tulkintaa hankintalain kanssa, jos nostaa kämmenyä ylös. Ja mä luulen, että hyvin tärkeä rooli ja asia SOSTEn osuudessa on ollut se, mikä on saatu nyt sitten hyvin aikaan, niin on ollut tämä hankintalakimiesten rooli ja osuus, hankintalain tuntemus, asiantuntemus, jota järjestöinä olemme sitten SOSTEn puolelta voineet hyödyntää. Mutta tässä on tietysti monta kysymystä, miten vaikutetaan asioihin, miten tulkitaan. Ja tietysti nyt on ollut ansiokas asia muun muassa tässä
kansalaisaloitteessa, joka nyt eduskunnan suuntaan menee, eli ei myytävänä hanke, jossa moni toimija tässäkin salissa, ja nostan nyt yhden nimen, eli Markku Virkamäki esille, joka on vienyt tätä ansiokkaasti eteenpäin, ja siitä aplodien paikka. Taisi allekirjoittajien määrä olla reilu 70 000. Ja mitä tässä tarvitaan? Tässä tarvitaan kyllä vaikuttamista myös sinne virkamiespuolelle, miten tulkitaan asioita. Ja moni EU-asioissa mukana oleva tuo myös sen esille, että meillä Suomessa välillä puuttuu tämä kansallinen intohimo ja tulkinta näissä asioissa. Että pykälien mukaan tietysti pitää mennä, mutta voitaisiin tehdä kansallista harkintaa. Ja tietysti tämä ei myytävänä hanke olisi tärkeää, että ne välttämättömät palvelut, jotka vammaisille esimerkiksi asumisen puolella, palveluasumisen puolella on, niin saataisiin kilpailutusten ulkopuolelle. Ja otetaan vielä edellinen. Vai kävinkö mä puhumaan niin? No niin. No se, mitä on nostettu esille, että mitä tuloerot ovat tämän päivän niin kuin uutisoinnit on myös osoittaneet tuloeroja eriarvoisuuden kasvusta ja asioista, ja kyllä tietysti sosiaali- ja terveysjärjestöjen viesti on hyvin vahvasti sitä, että ihmisillä olisi tasa-arvoiset mahdollisuudet, ja monet meistä tekee työtä niiden toimijoiden kanssa, joiden tulotaso on hyvin pieni, ollaan osassa kansaneläkkeiden varassa, sosiaalitukien etujen varassa, ja siltä osin, että mikä se reilu yhteiskunta on ja miten myös saadaan vaikka vammaisille työmahdollisuuksia ja miten yhteiskunta huomioi, mitä on työnantajien asenteet, niin tässä on niin monta viidakkoa ja asemointia, mitä asioissa pitää huomata. No nyt lähdetään eteenpäin. No edelleen tässä on tavoitteita hallitusohjelmaa, ja eihän nämä vaan siihen ole, vaan nämä on monilla muillakin vaikuttamisen tasoilla olleet. Kuntoutusasiasta nostan sen tietysti esille, että se mitä kuntoutuksen uudistamiskomitea työssä on nyt päätetty, niin niitä kysymyksiä ja esityksiä aiotaan viedä sitten eteenpäin huolimatta siitä, tuleeko sitä sotea tai ei. Näin on ainakin sanottu. Ja tietysti järjestöjen palvelutuotanto on tässä myös keskeinen kysymys ja asia. Ja jos yhden asian nostan esille, niin toivoisin teiltä kaikilta, ketkä kuntoutuksen parissa työskentelee tai ainakin vaikuttaa ja kysyy, että Kelan rooli esimerkiksi erityisryhmien asemassa kuntoutuksen puolella säilyisi. Ja ei siinä varmaan suurempaa ihmeellistä pyörää, että mikä asia toimii, aina on jotain korjattavaa, niin ei pitäisi muuttaa sellaisenaan. Että siinä se Kela, maakuntahallinnot, erityisryhmän roolit, että meillä on kyllä kysymyksiä erittäin, erittäin paljon. Ja tämä kilpailutilanne on tietysti johtanut vaikeaseen yhtälöön. Eli moni järjestö on erityisryhmille, ketkä tuottavat kuntoutusta, niin valitettavasti joutuneet lopettamaan, kun vain se hinta ratkaisee. Ja tätä me on huudettu moneen otteeseen, että täytyisi huomioida niitä laadullisia tekijöitä, ja vaikka me tuodaan se esille, niin sitten lopputulema on aina, että 90-95% on hintaratkaisu. Ja siinä ei hirveästi järjestöillä ole monta muuta tilannetta, millä me voitaisiin kompensoida sitä tulosta ja tilannetta. Ja meillä on tärkein se asiantuntemus ja tekeminen, joita erityisryhmille vaikka näkövammaisten puolella, kuntoutuspuolella on vuosikymmeniä tehty. No niin. No, kansalaistoiminnan rahoituksesta on mielestäni jo puhuttu. Siltä osin on tietysti iso työ siinä, mitä täälläkin perään kuulitettiin, että jos järjestörahoituksesta kaikille mahdollisille sektoreille sote huomioiden jaetaan yhteiskunnasta peliyhtiötuottoja noin miljardi vähän päälle vuosittain, niin miten se järjestelmä toimii, kestää, miten siinä on avustusprinsiipit ja mitkä on yhdenvertaiset järjestelmät, niin siinä on kakkosvaihe hyvin tärkeä, ja mielestäni pitäisi yhdenmukaisuuksia asioissa myös löytää. No niin, onnistumisia valtion talousarviossa, jos nyt sanotaan, se ei SOSTElla ollut merkittävä rooli myös asioissa, mutta yhdessä ja eri tahojen kanssa niitä on tehty. No, järjestöjohdon foorumissa, ketkä oli, niin rokotusasioista ainakin kuultiin, niin rokotusohjelman laajentaminen on myös yksi osa ja tärkeä osa tietysti terveyspoliittisia kysymyksiä. Menemme eteenpäin.
No tappioitakin tietysti tapahtuu, jos puhutaan tappioina siltä osin, että vaikuttamistyö ei kaikilta osin ole tuottanut tulosta tai emme saa sitä päättäjien päähän, että näin pitäisi toimia. Syitä voi tietysti monia olla, mutta kyllä mä nostan täältä esimerkkinä sen, että millaista yhteiskuntaa tehdään ja tehdäänkö reilua ja vastuullista yhteiskuntaa, niin on tietysti ollut äärimmäisen hankalat nämä kehitysyhteistyöleikkaukset monilta järjestöiltä. Ja järjestöt, jotka tekee kehitysyhteistyötä myös monen laajan muun toiminnan lisäksi, niin on tietysti kokenut tässä selkeitä muutosta ja hankalaa tilannetta. Toivotaan, että sitä tullaan tarkentamaan ihan toisella tavalla. Toinen on asiakasmaksupuolella olevat korotukset, lääkekulut, asiat. Se on näkynyt heti hankalana tilanteena pienitulosten asemassa ja tilanteessa. Ja monia vaikeita ratkaisuja elämässä on joutunut tekemään. Ja mittavat sosiaaliturvaleikkaukset 2016 ja 2017 ovat jättäneet jälkensä, ja miten pitkän tähtäimen arviota tullaan tekemään, niin voidaan olla joissain tilanteissa siinä, mitä 90-luvun laman leikkauksessa esimerkiksi lasten ja nuorten ryhmien toiminnan ja resurssileikkauksessa tehtiin, että asiat ja vaikutukset ei aina näy heti. Mennään eteenpäin. No, jakamattomien rahapelituottojen käytöstä oli järjestörintamassa yhteinen taistelu, asia hyvä. Eduskunta päätti juhlavuonna säätää tämän ITLAn ja lasten ja nuorten syrjäytymiseen liittyvän asia ja rahaston. Ja tietysti siinä vaikutettiin kovasti ja vahvasti, että sitä rahoitusosuudessa ei käytetä sitä pottia, joka jäi näistä peliyhtiöiden siirtyvistä varoista, eli rahautomaattiyhdistyspotista. Ja en tiedä, mikä siellä oli se kuvio ja tilanne, mutta vaikuttamistyö oli isoa ja merkittävää oli siinä myös mielestäni SOSTEn pääsihteerin työ ja asia ja esiintyminen myös A-studiossa asian suhteen. Että siinä saatiin niin kuin sitä tiettyä viestiä ja tässä työssähän oli mukana tietysti moni tässäkin salissa oleva järjestö. Asia syntyi, asia tärkeä, mutta että tätä hanaa tältä osin, mikä on jo lainmukaisesti tarkoitettu järjestöille, ei avattu. Musta on hyvin tärkeä se järjestöjen toiminta edellytys- ja resurssipohjassa. Sittenpä. No niin. No, sen verran vammaispolitiikan puolelta haluan nostaa esille, että on käsitelty tietysti, että on ollut huolestuttavia viestiä siitä, miten vammaispoliittiset kysymykset näkyy, asiat näkyy. 1.5.2016 lähtien vammaispoliittiset osiot on ollut yhdessä erityisasiantuntijan työkuvassa. Sitten vammaispalvelujen puolella oleviin leikkauksiin oli kovia esityksiä. Siinä järjestöt koottiin yhteen, otettiin näkemyksiä ja sitten selvityshenkilö Kalle Könkkölän suuntaan myös niistä asioista viestitettiin. Eli siinä on se SOSTEn nopeus myös asioissa, että kun on ajankohtaisia ja vaikeita tilanteita, niin kootaan ne voimat ja reagoidaan niihin myös mahdollisimman nopeasti. Ja tätä on tietysti tehty myös aikaisemmin. Sitten, ja hypätään siitä yli. No, siellä on se Suomen vanha eduskunta, eli Heimolan talo näkyy taustalla, eli SOSTE sai pitkien neuvottelujen jälkeen tällä kaudella toimitilat ja sitten koulutusneuvottelutiloja järjestöillekin tarjottavana ja Helsingin ydinkeskusta-alueella ollaan, että kiitos siitä neuvottelijoille ja rahoittajapuolelle, RAYSTEA ja niin edelleen, että siinä päästiin sitten yhteistyöhön ja ymmärrykseen. No, kaikenlaisia tapahtumia on ollut. Tämä on tärkeä rooli tietysti koota ihmiset yhteen koulutusasioissa, koulutusfoorumitilanteissa. Ja sitten on ollut tätä SOSTE-talkia ja on ollut risteilymuotoa ja asiaa. Ja silloin tietysti saadaan porukat myös siihen keskustelun ääreen ja ajankohtaisten asioiden äärelle sitten. No, tästä on varmaan jo puhuttu niin monta kertaa, en tuo muuta kuin esille, että tietysti monta kertaa, kun rahoitukset eivät asioissa ole, jos kiinnitän tähän sen mukaisia, kun tavoitellaan, niin ollaan tietysti kovin pettyneitä ja kritiikkiä ja kärkeä asiassa tulee, mutta kyllä niin kuin asioissa pitää yhteistyössä myös neuvotella ja käydä asioita läpi ja sitä ollaan muun muassa tällä hetkellä tehty SOSTEn puolelta hyvin tiiviisti STEAn kanssa ja hyvässä rakentavassa yhteistyössä, näin pitääkin. No niin, kuntavaalit, kuinka moni oli kuntavaaliehdokas, jos haluaa ilmoittautua.
No niin, järjestöväki voi petrata. Mä herättelen teitä välillä. Kaikki ovat hereillä. Kuntavaaleihin oli tietysti myös omat tavoitteensa ja olimme näkyvillä eri asioissa. Sosiaalisessa mediassa viestinnän puolella otetaan vaan seuraavaa. Seuraava. Ja sitten mennään seuraavaan. No, tutkimuspuoli on aina pidetty hyvin tärkeänä. Siinä on pitkät perinteet jo aikaisemmilta järjestöiltä, Sosiaali- ja terveysturvan keskusliiton puolelta ja sosiaalibarometrin näkökulmasta ja asioista. Ja nämä on niitä kysymyksiä, joiden kautta sitä järjestöjen tilannetta niille ihmisille, joille toimintaa palveluja tehdään, saadaan nostettua. Sitä, millä tavalla taas tehdään yhteistyötä yhteiskunnan valtion kanssa, mitä avauksia on tehty, niin tämän tutkimustiedon puoleltahan on aina saatu hyvää aineistoa vaikuttamistyön tueksi. Ja tässä on tietysti laajoja kyselyitä yleensä myös järjestöväelle, joihin aina toivotaan vastattavan. No niin, sitten mennään eteenpäin. No, toiminnan ja arvioinnin laadun kehittäminen on iso juttu ja siinä tietysti on haluttu myös, että SOSTElla on tiettyä roolitusta yhteistyössä STEAn kanssa ja on kehitetty SROI-mallia ja asiaa ja on ollut näihin hankintoihin olevaa ohjeistusta. Ja minusta on tärkeää, että silloin myös tuotetaan sitä tärkeää tietoa julkaisun muodossa asioissa koulutustukena ja tilanteita ja toivottavasti järjestöt voivat näitä mahdollisimman hyvin käyttää. Tapahtumista olemme puhuneet. Siellä on eri suurtilaisuuksista tapahtumista esittelyitä. Ja aina nostetaan ja palkitaan eri toimijoita myös esille. Siellä 2015 nostettiin SOSTE-palkinnolla MES-säätiö esille tunnustusta toiminnassa. 2016 nuorten mielenterveysseura Jeesi. Ja sitten 2017 syöpäyhdistysten saattohoidon vapaaehtoistoiminta. Ja kuvassa näyttää olevan myös emeritus-puheenjohtaja Tuuri Jungman, joka on myös täällä salissa. Kiva, että olet tullut paikalle. No näinpä. Ja sitten, tästä ei minulla ja vielä, taisi olla viimeinen, oliko jotain. Näin. Eli tukea verkostoitumista ja yhteistyötä eri tavoin. Mutta toin alussa esille sen, mitä asioita moninaisesti ainakin hallitusosuudessa on käsitelty ja tehty. Ja tässä vaiheessa tietysti tässä liittokokouksessa valitaan valtuustoa uudelle kaudelle ja haluan nyt kuitenkin hallituksen puheenjohtajan puolesta sanoa kiitokset valtuustolle ja vielä erityiskiitokset, missä on valtuuston puheenjohtaja, täällä Kristiinalle. Kristiina Kumpula on upea henkilö ja tuonut erinomaista lisäarvoa SOSTEn asioihin ja on haastanut mua myös asioissa, hyvä niin, kurittanut, vähän kiittänytkin joskus. Ja oot tietysti tuonut panosta monella tavalla ja tuot jatkossakin SOSTE-asioihin, järjestöasioista, maahanmuutto ja monikulttuurisuus ja monista muista asioista. Kaikille kiitos yhtenäisesti. Tässäpä katsaus. Kiitokset. Avaan asiasta keskustelun. Onko puheenvuoroja? Tästähän ei tehdä varsinaisia päätöksiä, mutta tässä olisi mahdollisuus arvioida liiton toimintaa, esittää kysymyksiä tai evästyksiä. Halo. Onko se vain etäisyyskysymys? Joo. No nyt menee paremmin. Eli jos ei ole puheenvuoroja, niin päätän keskustelun ja kuitenkin kiitän koko luottamusjohtoa ja myös SOSTEn henkilöstöä ja kaikkia jäsenjärjestöjen yhteistyökumppaneiden toimijoita, jotka ovat tämän melkoisen saavutuksen näinä vuosina saaneet aikaan. Noiden pointtien takana on tuhansia taas tuhansia tunteja yhteistä työtä. Kiitoksia. Merkitään puheenjohtajan katsaus ja käyty keskustelu tiedoksi. Ja mennään kohtaan 6, toiminnan ja talouden lähivuosien suuntaviivat. Sääntöjen 13 pykälän mukaan liittokokous hyväksyy järjestön toiminnan ja talouden lähivuosien suuntaviivat. Aiemmasta käytännöstä hyväksyä strategia-asiakirja
kahdeksi liittokokouskaudeksi sekä erilliset suuntaviivat kolmeksi ja edelleen yhdeksi vuodeksi on tarkoitus luopua. Hallituksen esitys strategiaksi toimii myös tulevan liittokokouskauden suuntaviivoina. Ja totean, että tämän liittokokouksen seminaariosuuden osittaisesta yllättävästä peruutuksesta johtuen, niin tämän perusteellinen esittelypuheenvuoro on käytetty jo aiemmin, minkä lisäksi edustajilla on ollut mahdollisuus käydä asiasta keskustelua. Nyt tässä vaiheessa pyydän kuitenkin pääsihteeri Vertti Kiukasta esittelemään asian lyhyesti. Hyvät liittokokousedustajat, tosiaan esittelin jo tämän tuossa seminaariosuudessa ja noin ihan lyhyesti vaan voisin tässä vaiheessa todeta sen, että jos teillä on siis muutosesityksiä, että siellä oli hyvää keskustelua seminaarin yhteydessä, niin toimittakaa mielellään kirjallisesti tänne niitä niin katsotaan, miten niille käy. Ja noin lyhyesti voisi sanoa, että seuraava askel tämän asiakirjan hyväksymisen jälkeen on sitten se, että se ryhtyy ohjaamaan meidän toiminnan suunnittelua välittömästi. Eli valtuuston kevätkokous hyväksyy sitten ensi vuoden painopisteet, joiden perusteella me rakennetaan sitten syyskokouksen käsittelyyn varsinaista toimintasuunnitelmaa, ja tämä alkaa sitten välittömästi ohjata valmistautumista siihen. Ja kuten tuossa seminaarissa myös totesin, niin tämä on erittäin tärkeä jäsenistön kannanilmaus tilanteessa, jossa meillä ei ole mahdollista tehdä kaikkea sitä, mitä on suunniteltu. Kiitos. Esitän, että asiakirja hyväksytään yhdessä käsittelyssä yleiskeskustelun yhteydessä, jonka aikana voi sekä esittää yleisiä huomioita ja evästyksiä että tehdä muutosesityksiä. Ja muutosesitykset on tehtävä kirjallisesti. Tämä voitaneen hyväksyä, tämä menettelytapa hyväksytään. Ja avaan yleiskeskustelun. Puheenvuoroja. Riitta Särkelä, ole hyvä. Totesin jo tuossa seminaarin aikana, kiitoksia siitä, että strategiassa ei ole 115 tavoitetta, vaan tämä on paremmin fokusoitunut ja hyviä arvioita suuntaviivoiksi sisältävä. Ja silloin kysyin sitä, että tuosta kakkoskohdasta toimintaympäristön muutokset, joihin toiminnalla me vastaamme, että siellä ei näy lainkaan eriarvostumista, joka on iso tämmöinen megatrendi, jota vastaan mun tulkinnan mukaan SOSTE kuitenkin ajattelee tuolla toiminnassa toimia. Eli mun on kirjallisena muutosesitys tästä myöskin, eli siihen kohtaan toimintaympäristön muutokset, joihin toiminnalla me vastaamme, että siihen lisätään eriarvoistuminen. Ja sitten toinen asia, johon kiinnitin silloin huomiota, on tuossa rivillä 20, jossa todetaan, että järjestötoiminta on vapaaehtoistyötä ja niin poispäin. Ja kysyin vähän sitä, että onko joku periaatteellinen iso ajattelu taustalla, että vapaaehtoistoiminta on muuttunut vapaaehtoistyöksi. Ja itse asiassa sen kysymyksen jälkeen huomasin myöskin, että tuolla toimintaympäristön muutoksen kohdassa rivillä 4 sanotaan kansalaisen vapaaehtoistoiminnan muutokset, niin myöskin ehkä loogisuuden vuoksi. Ja tässä vieruskaverin kanssa keskustelin vapaaehtoistoiminta, vapaaehtoistyö käsitteistä ja todettiin, että ehkä vapaaehtoistyö on käsite, jota on käytetty ja ollaan kallistuttu hyvin pitkälle vapaaehtoistoimintakäsitteeseen. Ja täällä on taustalla aikaisempi järjestöjen yhteinen linjaus, eli esitän, että vapaaehtoistyö muuttuisi tähän vapaaehtoistoimintakäsitteeksi ja perusteluna tuo ja myöskin ristiriita tuon kohdan 4 kanssa. Kiitoksia. Kyllä. Oliko tähän nyt kommentteja? Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, haluan vaan ilmaista vielä kannatuksen ja tuen tälle Riitta Särkelän esittämälle. Joo. Kiitos.
puheenjohtaja Milla Kalliomaa, Mannerheimin lastensuojeliitto, niin ikään kannatan Riitta Särkelän tekemiä molempia muutosesityksiä. Tai toinen on lisäysesitys ja toinen oli sana käsitteen muutosesitys. Joo, kiitoksia. Jos nyt näistä on yksimielisyys, niin todetaan, että nämä kaksi muutosta, vai oli Jukalla oli vielä? No niin, mennään kokouksen mukaan ja hallituksen puolesta vastaan. Ei nyt ole kokousta pidetty, mutta mielestäni nämä ovat hyviä ja kannatettavia esityksiä, ei kun sisään. Niin, kiitoksia. Nyt, eli tämä asia voidaan nyt päättää, eli tähän rivin 8 vaiheille lisätään tämä eriarvoistuminen yhdeksi toimintaympäristön muutokseksi ja sitten rivillä 20 vapaaehtoistyö muutetaan vapaaehtoistoiminnaksi. Päätettäneen näin. Päätetty. Ja sitten oliko muita muutosehdotuksia, yleiskeskustelupuheenvuoroja? Sari Aalto-Matturi, hallituksen varapuheenjohtaja, ja siitä hyvinvointitaloudesta puhuttiin tuossa seminaarissa vähän pidempäänkin, ja siinä yhteydessä ehkä jäi sanomatta sen, tai en ainakaan kuullut, enkä itse sanonut sitä, että nyt tällä hetkellähän on ajateltu ainakin STM:ssä, että puheenjohtajuuskauden yleisotsikkona olisi hyvinvointitalous. Ja jos mietitään sitä, että miten ollaan päästy eteenpäin nyt tämän vaikean käsitteen kanssa ja sen lanseeraamisen kanssa, niin mun mielestä ollaan kuitenkin hyvällä matkalla, jos ollaan saatu se tällaiseksi viitekehykseksi, jonka alla voidaan puhua siitä, että miten hyvinvointi näkyy taloudessa ja miten niin kuin hyvässä ja pahassa ja miten niin kuin hyvinvointi-investoinnit on meidän niin kuin kaikkien sekä talouden että hyvinvoinnin näkökulmasta tärkeitä. Että musta tämä nyt osoittaa, että vaikka siihen aikaa menee, niin tämä ei ole missään impossible, tämä hyvinvointitalouden käsitteen eteenpäin vienti. Joo, kiitos Sari. Oliko muita puheenvuoroja vielä tähän kohtaan? Valtuuston puheenjohtaja Kristiina. Puheenjohtaja, en varsinaisesti muutosesitystä tee, mutta ajattelen, että ehkä hallitukselle ja valtuustolle voisi antaa toivomuspontona pohtia tätä hyvinvoivien ihmisten näkökulmasta tätä oikeusperusteisuutta. Se on, jos puhutaan megatrendeistä, Riitta nosti esille tämän eriarvostumisen, mutta yksi sellainen keskeinen megatrendi on myöskin jo hyväksyttyjen ihmisoikeuksien ja ihmisoikeusperusteisuuden niin kuin heikentämisyritys. Ja mä ajattelen, että kun me puhutaan nimenomaan ihmisistä ja ihmisten oikeuksista ja ihmisten mahdollisuudesta hyvinvoivaan elämään, niin voisi ajatella, että tuleva johto miettisi sitä, miten se oikeusperusteisuus korostus SOSTEn elämässä. Mä en suoraan tekstiä, mutta jos voi, en tiedä onko tämmöisessä liittokokouksessa toivomuspontta, mutta toivoisin, että liittokokous voisi rohkaista sekä luottamus että toimivaa johtoa nostamaan sen kysymyksen, niitä kysymyksiä enemmän esille. Kiitoksia. Halutaanko tähän? Ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tämä on ehkä minun yleiskommentti enemmän liittyen ihan tähän strategian muotoiluun. Ja mietin, että olisiko mahdollista, että aloitetaan siitä terve hyvinvoiva ihminen käsitteestä, kun se on meidän kaikkien työssä tärkeä asia. Ja sitten sen jälkeen vasta otetaan nämä hyvinvointi- ja järjestöt ja näin, että se toimisi paremmin sellaisessa järjestyksessä periaatteessa. Niin. Logiikka olisi parempi siinä tässä järjestyksessä. Eli ensin se hyvinvoiva ihminen ja sitten muutettaisiin se järjestön. Kiitos. Kiitoksia. Halutaanko näitä kommentoida? Selvä. Oliko puheenvuoroja? Joo, ole hyvä. Pauliina Lampinen, vammaisten lasten nuorten tukisäätiö. Mä kiinnitin tähän huomiota ihan siitä näkökulmasta tähän koko
pitkään paperin, että täällä takapuolella lukee SOSTEn toiminnan suuntaviivat ja siellä sanotaan teemme edunvalvontaa. Mutta sitten kun mä katsoin tätä alkua, tämä elinvoimaiset järjestöt kohtaa ja nyt sitten ne, jotka on ehkä kirjoittanut tätä ja ajatellut tätä enemmän kuin minä niin jotenkin mä mietin, että tästä järjestöthän tekee myös edunvalvontaa ja vaikuttamistyötä, minkä me kaikki täällä on huomattu, mutta lukeeko se niin tässä, onko tässä teidän mielestä se sanottu, niin kun, että se elinvoimainen järjestö on muutakin kuin vapaaehtoistoimintaa tai niille ihmisille mahdollisuuksien luomista, vaan se on myös aktiivisesti tietynlaista niin niiden ihmisten asemassa ja niiden ihmisten asemaan vaikuttamista ja niiden ihmisten kohtaloiden näkyväksi tekemistä niin vaikuttamistyön merkityksessä. Ei pelkästään siinä, että jokainen järjestö just siinä kohdassa pystyy puuttumaan siihen ja auttaa yksittäistä henkilöä, vaan nimenomaan nostamaan se, että tällaisia kohtaloita pitäisi olla vähemmän ja vaikuttamaan. Mutta mä en tiedä, lukeeko se teidän mielestä tässä tekstissä ja siihen kiinnitin huomiota. Hyvä, oli siellä on sitten. Kiitos puheenjohtaja Ulla Siimes Vanhempainliitosta. Tukisin tuota Markun ajatusta siitä, että tuo hyvinvoivat ihmiset nostettaisiin tuossa strategiassa ihan kärkisijoille. Eli siinä ensin todetaan toimintaympäristön muutokset ja arvot ja visio, ja sen jälkeen voisi hyvinkin lähteä sitten seuraavaksi niistä hyvinvoivista ihmisistä. Eli järjestysmuutos, ei sisällöllistä muutosta, vaan asioiden järjestysmuutos. Tuen tätä ajatusta. Hyvä. Oliko vielä puheenvuoroja? Olavi Kaukonen. Kiitos. Kannattaisin kyllä tätä järjestyksen muuttamista, mutta lisäksi yhtyisin puheenjohtaja Kristiinan ponteen, josta en minäkään tiedä, tehdäänkö niitä tässä kokouksessa vai ei. Itse olisin valmis niin kuin poistamaan tämän nykyisen tekstin riviltä 18 aina riville 30 kokonaan, ja paitsi ehkä se riitan kansalaistoiminta tai vapaaehtoistoiminta. Mutta sen voisi kuitata sillä, että järjestöt tuottavat hyvinvointia ja edistävät kansalaisten perusoikeuksien toteutumista. Tässähän on kivasti kaikenlaista liirumlaarua, mutta se on ehkä strategiassa vähän niin kuin joutavan päivästä. Pitäisi ehkä suoremmin sanoa, että mikä tämä meidän homma on ja miksi. Ja siinä olisi tämä oikeusperusta tulisi sanotuksi samalla. En nyt ehdota tässä, että sitä tehtäisiin tähän, vaan ehdotan ponneksi, että tuleva hallitus pohtisi myös tätä niin kuin asioiden tiivistämistä ja myös näiden keskeisten pointtien kanssa keskustelua. Selvä. Oliko nyt? Teemat oli nostettu ja Jukka, ole hyvä, haluat kommentoida näitä? Entä täältä tuotiin esille tähän tämä vaikuttamisnäkökulma ja vaikuttamistoimenpiteet liittyen siihen edunvalvonta-asiaan, niin mielestäni se on ihan kannatettava ja voidaan sinne ottaa sisään. Ja samoin sitten nostettiin esille, Ulla toi tämän muutosesityksen siinä asiassa, haluatko hyvinvoivat ihmiset, mielestäni se voidaan sinne ottaa sisään ja ihan kannatettava. Nämä oli ainakin ne kaksi suoraa, mitkä tulivat. Sitten oli tietysti viestejä ja asioita, mitä tulevalla kaudella ihmisten ja valittujen päättäjien pitää huomioida, niin nämä on varmaan hyvä kirjata liittokokouspöytäkirjaan. Kiitoksia. Jos nyt sitä ajatellaan, aloitetaanko tästä muotoilusta, jos muita puheenvuoroja ei tähän enää ole, niin muutamme tätä strategia-asiakirjan järjestystä niin, että nostamme tämän kohdan, joka nyt alkaa riviltä 40, hyvinvoivat ihmiset, niin se siirtyisi tähän
tavallaan riville 17 heti vision jälkeen. Näin oli ehdotus. Ja nyt vielä, oliko niin, että sen jälkeen ehdotuksen mukaan nämä aikaisemmat kappaleet vaan siirtyisivät eteenpäin, eli muita järjestysmuutoksia ei tehtäisi, vaan siirretään jakso hyvinvoivat ihmiset vision jälkeen, sen jälkeen jatkuu alkuperäisen mukaan. Eli tämmöinen muutos nyt hyväksytään. Sitten oli nämä ponnet, mutta vielä ehkä tämä edunvalvontaa koskeva ehdotus, että oliko siinä nyt se ajatus, että tekstitarkennus? Niin, että haluttiinko tähän tekstitarkennus tämän elin? Jos muut on sitä mieltä, että tästä puuttuu se vaikuttaminen ja niin se edunvalvonta tästä kohtaa, jota tuolla takapuolella oli mainittu, niin siinä kohdassa tietenkin ehdotan, että sinne lisättäisiin joku semmoinen virke, mutta en ole nyt miettinyt muotoilua. Eli elinvoimaiset järjestöt kohtaan? Niin, elinvoimaiset järjestöt kohtaan. Aivan. Sitä samaa asiaa, mikä siellä toisella puolella. Kyllä. Edunvalvonnasta ja vaikuttamista tähän. Kyllä. Niin, et sopiiko nyt sitten, että me valtuutetaan tässä vielä tämä lause muotoilemaan niin, että tähän elinvoimaiset järjestöt kohtaan valmistellaan täydennys, jonka mukaan järjestötoiminnassa, tai että tässä korostetaan edunvalvontaa, tai että osa tätä järjestöjen työtä on edunvalvonta ja vaikuttaminen, niin sen tyyppinen lause nyt, jos ei ole ihan konkreettista. Jos järjestötoimintaa on vapaaehtoistoimintaa, niin voisiko se olla, että järjestötoimintaa on edunvalvonta ja vaikuttamistyötä? Ja niin, järjestötoiminta on edunvalvontaa, vaikuttamista, vapaaehtoistyötä ja niin edelleen. Että tämän tyyppisesti, mutta vielä sillä varauksella, että se nyt tulee sanallisesti sujuvaksi, niin annetaan näissä puitteissa sitten valtuus pääsihteerille, vaikka todeta se muotoilu hallitukselle. Eli se hyväksytään. Ja sitten oli tämä ponsi tästä oikeusperustaisuudesta. Eli voitaisiinko muotoilla näin, että annetaan tulevan hallituksen, nyt onko se nyt oltava kohdassa, voi myös valtuuskuntaa, tulevien luottamuselinten tehtäväksi selvittää oikeusperustaisuuden vahvistamista SOSTEn toiminnassa, SOSTEn ehkä vaikuttamistyössä ja edunvalvonnassa. Ja sopiiko näin? Eli tämmöinen ponsi. Ja sitten toinen ponsi, joka koski vielä tätä, mikä oli Olavin ehdotus, joka koski vielä tätä viestien tiivistämistä. Eli tavallaan tähän strategiaan sisältyvien viestien tiivistämistä sitten tässä vaikuttamistyössä ja tietysti muussakin toiminnassa niin, että strategia ohjaa tätä toimintaa. Eli erityistä huomiota kiinnitetään tämän strategian viestien tiivistämiseen ja niiden esilläpitoon. Sopiiko tällainen? Niin merkitään näin se toinen ponsi. Eli nyt ymmärtääkseni on käsitelty kaikki nämä ehdotukset, jotka keskustelussa esitettiin. Tunnistaako joku, että jotakin olisi jäänyt huomiotta? Jos ei, niin päätetään tämän asian käsittely ja todetaan, että liittokokous on hyväksynyt nyt liitolle suuntaviivat vuosiksi 2018-2021. Ja nyt sitten siirrytään käsittelemään vaaleja. Sääntöjen 14 pykälän mukaan valtuuston toimikausi on liittokokousten välinen aika. Valtuustoon kuuluu 26 jäsentä, jotka ovat puheenjohtaja, ensimmäinen ja toinen varapuheenjohtaja ja 23 varsinaista jäsentä. Puheenjohtajat muodostavat puheenjohtajiston. Kullekin varsinaiselle jäsenelle valitaan henkilökohtainen varajäsen.
Mikäli valtuuston puheenjohtajan tehtävään asetetaan ehdolle enemmän kuin yksi ehdokas, valituksi tulee äänestyksessä eniten ääniä saanut ehdokas. Varapuheenjohtajien vaalissa sekä valtuutettujen vaalissa on suoritettava yhdistyslain 29 pykälän 3 momentin 1 kohdan tarkoittama suhteellinen listavaali. Ja valtuuston syyskokous asetti vaaleja valmistelemaan vaalivaliokunnan. Ja nyt pyydän vaalivaliokunnan puheenjohtaja Kristiina Kumpulan esittelemään esityksen seuraavien 3 pykälän osalta. Ja tämän esittelyn jälkeen voidaan sitten esittää kysymyksiä yleiskeskustelussa ja tämän jälkeen käsittelemme asiat esityslistan mukaan, jolloin edustajilla on mahdollisuus tehdä mahdolliset esityksensä kirjallisesti. Kristiina Kumpula, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ensiksi kiitos kaikille järjestöille, jotka teki vaalitoimikunnan työn sekä vaikeaksi että helpoksi. Vaikeaksi sen takia, että me saatiin tosi paljon hyviä ehdokkaita kaikkiin tehtäviin. Ja oli niin kuin miellyttävä ajatella sitä, että meillä on tämä omistajuus suhteessa SOSTEen, että me halutaan olla sen luottamuselimissä ja johtaa sitä tai toimeenpanna sitä strategiaa, jonka liittokokouksessa hyväksyi. Samallahan se tekee se vaikeaksi, koska aina hyviä ihmisiä jää myös sen ulkopuolelle, mutta kuuntelin aamulla strategiakeskustelun ja nyt lyhyesti tätä keskustelua käydessä ajattelen, että SOSTEn vahvuus on sen järjestöjen omistajuudessa suhteessa siihen, että itse kullekin meille löytyy oma paikka sitten tämän SOSTEn työn kehittämisessä, jos ei valituksi tulekaan. Toinen kysymys, joka käyttää, jos muutaman sanan valtuuston valiokunnan työskentelystä sanoisi, niin oli se, että me lähdettiin miettimään sitä ehdotusta, joka liittokokoukselle oli annettu SOSTEn strategiaksi ja mietittiin sen pohjalta, no minkälaista osaamista, mitä tietoja, taitoja, minkälaisia tiimejä olisi hyvä valita, jotta me voitaisiin 3 vuoden kuluttua sanoa, että tämä liittokokous hyväksyi hyvän strategian ja sitä on toimeenpantu. Ja saatiin sitten vastauksia myöskin ehdokkailta, joka rikastutti myöskin sitä keskustelua tai kuvaa siitä, että mihin suuntaan valtuustoa tai SOSTEn toimintaa pitäisi viedä eteenpäin. Luonnollista oli se, että me käytiin myös keskustelua kompositioista, että me tiedetään, naiset, miehet on tärkeä jako. Paljon viime liittokokouskaudella keskustelua herätti tämä Helsinki versus muu maailma, millä tavalla tämä alueellisuus ja alueellinen ääni tulee kuulluksi se SOSTEn luottamustoiminnassa. Ja siitä sitten vielä pienet järjestöt, suuret järjestöt, erilaiset järjestöt, yhtä kaikki on tärkeä kysymys, että jotta me voidaan tai se ydin, mitä SOSTEssa on, eli tuoda ihmisten kokemus niin vapaaehtoistoiminnan kuin avun saajien, avun tarpeiden kautta tämän SOSTEn päätöksentekoon, se oleellista on se tärkeysjärjestys siinä. Jotenkin tällaisia keskusteluja me käytiin ja liittokokoukselle jaettu jo valiokunnan esitys luottamushallinnoksi. Mä ajattelin, että mä esittelisin ensiksi valtuuston puheenjohtaja ja varapuheenjohtaja. Sitten mä käytäisin vähän sitä, mikä semmoinen statistinen kuva tästä meidän esityksestä valtuustolle on. Tietenkin on aivan suuri ilo ja kunnia esitellä vaalitoimikunnan esitys valtuuston puheenjohtajaksi Kari Mäkistä. Onko Kari täällä? Ilmeisesti hän ei ole päässyt. Se oli yksimielinen, koko vaalitoimikunnan esitys on yksimielinen kaikilta osiltaan, joka tietenkin vaalitoimikunnan puheenjohtajalle on aina hyvin miellyttävä kokemus. Mutta vaalitoimikunta esittää yksimielisesti liittokokoukselle Kari Mäkisen valitsemista SOSTEn valtuuston puheenjohtajaksi. Silloin yleensä annetaan aplodeja. Hyvä. Sitten tietenkin mietitään, että mikä on se puheenjohtajista. Se on itse, kun olin siinä nyt valtuuston puheenjohtajana, niin oli tosi tärkeää, että oli hyvä puheenjohtajisto, joiden kanssa pystyi sitä valtuuston työskentelyä myös reflektoimaan. Ja vaalitoimikunta esittää valtuuston varapuheenjohtajaksi Pia Sundelia, joka oli edellisen valtuuston
jäsen Pia on täällä jossakin. Nouse ylös vaan reippaasti. Pia on uusi tässä roolissa, on ollut valtuuston jäsenä, niin kuin sanottu. Valtuuston varapuheenjohtajan jatkosta esitetään Markku Virkamäkeä. Markku on 70 200 äänen mies, kun ollut keskeinen henkilö tässä kampanjassa, joka toteutettiin. Mennään pikkusen, jos me katsottaisiin näitä, miten, minkälaisten esityksen taustalla meillä sitten tämä nimilista on. Saaksä sieltä sen esille? No, ollaan jo kiitosvaiheessa. Keskeytän kiitokset. Me vaihtelemme. No, tässä on tämä sukupuolijakauma. Tosiasiassahan tämä on, ei ihan heijastele todellisuutta. Me myöskin sosiaali- ja terveysjärjestöjen isona vastuunkantajana valtaosaltaan naisia, mutta tässä me nyt halutaan edistää tätä sukupuolijakaumaa, että hieman enemmän naisia kuin miehiä, niinhän toivottavasti mennään eteenpäin. No, jäsenistön osalta Suomi-Ruotsi, hallituksen puheenjohtaja aloitti jo hyvän sen, että meille, tämä liittyy oikeusperusteisiin. On tärkeää, että meillä on meidän perustuslaillinen kieliryhmä myöskin edustettu. Ja tässä se suurin piirtein suhteessa jäsenistöön. Meillä on 8% jäsenistöstä ja niin on sitten esityksessä myöskin 8% ehdotuksen mukaisessa. No, sitten tämä organisaatio, säätiö, yhdistys, muut kunnat, se jako suurin piirtein. Sitten totta kai siinä nyt on näin pieni otos, niin siinä heittoja jonkin verran, mutta yritetty pitää siitäkin myös kiinni näin nopeasti. No, sitten tässä Helsinki vastaa muu maailma, joka keskustelu käydään. Tietenkin kun tämä on keskusjärjestöorganisaatio, niin tämä on hyvin Helsinki-painotteinen, mutta tässä on nyt onnistuttu saamaan tämä maakuntien tai alueiden ääni myöskin esityksessä valtuustoon esille 76-24%. Nämä prosentit ehkä on vähän, ne on niitä ja näitä, kun meidän otos on niin pieni, mutta kertoneet jotakin suunnasta. Me vaan eteenpäin. Jäsenmaksuluokka, sitten tämä on sitten jo semmoinen hienostuneempi kysymys siitä, kun te muistatte, liittokokous varmaan hyväksyykin, vai valtuusto hyväksyy jäsenmaksuluokat, että millä tavalla ne on jaettu, mutta me yritettiin myös esityksessä seurata sitä, että valtuusto myös tältä osin heijastelisi jäsenistöä, että se olisi suurta, pientä, keskisuurta, erityyppistä jäsenluokkaa näkyisi siinä valtuuston työskentelyssä. Tämä on sitten jo sotkuisempi, mutta varmaan kertoo enemmän siitä, että miten rikasta SOSTEn jäsenkenttä on. Miten moninaisia organisaatioita ja monella toimialalla toimivia organisaatioita meillä on. Ja se on se, sanoisinko, se haasteellinen osa myös tuleville vaalitoimikunnille, että miten me ryhmitellään. Se varmaan käydään myös seuraavalla liittokokouskaudella keskustelua, että miten me ryhmitellään näitä järjestöjä. Mutta tämän ryhmittelyn mukaisesti me ollaan yritetty seurata sitä, että se reflektoisi myöskin niitä asioita, mitä me tehdään. Se puheenjohtaja oli meidän selvitys tältä osalta, ja en käy luettelemaan näitä valtuuston nimiä, koska te olette sen ne nimet tässä saaneet. Mutta niin kuin näette, me ollaan myös, tässä on hyvä kokoelma entisen valtuuston, edellisen valtuuston ja nyt esitettävän valtuuston jäseniä. Että meillä on niin kuin uutta ja vanhaa sinistä ja lainattua tässä valtuustossa, että me saataisiin se työskentely siellä sitten jouhyväksi aikaa. Puheenjohtaja, käytän tässä tilaisuutta hyväkseni kiittääkseni vaalitoimikuntaa. Se oli tosi miellyttävä työskennellä ja hyvää, avointa, pohdiskelevaa keskustelua, joka tuotti tämän esityksen, joka sitten jätän nyt liittokokouksen päätettäväksi. Kiitoksia Kristiina Kumpula ja kiitos vaalitoimikunnalle tästä selvityksestä, joka mielestäni tätä avoimuutta, jonka olemme valinneet arvoksi, niin nyt sitten tämä selvityksen esittelytapa tukee. Ja nyt teillä on mahdollisuus esittää kysymyksiä tähän kokoonpanoon.
Mar. Kiitos puheenjohtaja. Olen Markku Jokinen Kuurien liitosta. Olisin halunnut ihan ystävällisen pienen kommentin tähän, vaan halunnut esittää liittyen tähän kieliin. Eli suomalainen viittomakieli myös kuuluu perustuslakeen yhdeksi kielivähemmistöksi. Ja tästä esityksestähän puuttuu juuri nämä, tämä suomalainen viittomakieli. Pieni kommentti vain. Kiitoksia. Hyvin tärkeä kommentti tämän oikeusperustaisuusajattelun vahvistamisen kannalta, joten varmaan on hyvä tämä pitää mielessä jatkovalmistelussa, että kielellisiä oikeuksia perustuslaki turvaa, niin siihen kuuluu myös viittomakieli. Oliko täällä muita kysymyksiä? Jos ei, niin päätän keskustelun ja siirrymme sitten valtuuston puheenjohtajan valintaan. Vaalivaliokunta siis esittää, että valtuuston puheenjohtajaksi valitaan teologian tohtori arkkipiispa Kari Mäkinen kirkkopalveluista. Avaan asiasta keskustelun. Ei puheenvuoroja, päätän keskustelun ja totean, että liittokokous on yksimielisesti valinnut valtuuston puheenjohtajaksi Kari Mäkisen. Hän ei ole täällä paikalla, mutta toivottavasti voimme sitten hänellekin onnittelutervehdyksen mahdollisimman pian välittää koko kokouksen ja jäsenistön puolesta. Sitten siirrymme valtuuston varapuheenjohtajan valintaan. Och valutskottet föreslår att till den första vice ordförande väljs verksamhetsledare Pia Sundell Barnevårdsföreningen ja toiseksi varapuheenjohtajaksi toiminnanjohtaja Markku Virkamäki, kehitysvammaisten palvelusäätiö. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun ja totean, että liittokokous on yksimielisesti valinnut valtuuston varapuheenjohtajiksi Pia Sundellin ja Markku Virkamäen. Ja nyt etenemme seuraavaksi valtuuston jäsenten ja varajäsenten valintaan. Vaalivaliokunta esittää, että liittokokous valitsisi valtuuston 23 jäsentä ja heille henkilökohtaiset varajäsenet etukäteen lähetetyn ja nyt taululle heijastetun listan mukaisesti. Avaan asiasta keskustelun. Niin, arvoisa liittokokouspuheenjohtaja, niin kuten seminaariosallistujat kuulivatkin, niin valiokunta piti kokouksen vielä tässä ruokatauolla. Tämän esityksen lähettämisen jälkeen niin Marja Tuomio on ilmoittanut, että ei ole käytettävissä valtuustoon. Ja sitten vaalivaliokunta päätti esittää Satu Taiveahoa, joka on ainoa ei-aakkosjärjestyksessä oleva nimi, joka edustaa samaa järjestön toimialaa ja sukupuolta kuin tämä kieltäytynyt ehdokas. Kiitoksia. Eli ehdotus on sama kuin oli etukäteen teille jaettu sillä erolla, että Marja Tuomen sijalle on tullut Satu Taiveaho. Onko puheenvuoroja? Jos ei, päätän keskustelun ja totean, että liittokokous on yksimielisesti, yksimielisesti valinnut. Mä ajattelin, että mä jotakin en ole nähnyt. Tää on niin, sali on niin laaja, että tässä silmäkulmat joutuu vähän koville. Liittokokous on yksimielisesti valinnut valtuuston jäsenet ja varajäsenet tämän taululla olevan esityksen mukaan.
Nyt pyydän valittuja valtuuston varapuheenjohtajia saapumaan tänne eteen. Ja Pia Sundell, ole hyvä. Varsågod. Tänne voi puhua. Tänne. Joo, ei se tuoli niin helposti alta lähde, no niin. Että et lattialle saakka putoisi. Ei sattu. Ärade kollegor, bästa vänner, arvoisat kollegat ja hyvät ystävät. Erittäin iso kunnia itselleni, haluan siitä syvästi kiittää. Ja tapasin viime viikolla Kari Välimäkeä ja hän halusi ehdottomasti välittää teille lämpimät terveiset. Hän... Mitä mä sanoin? Tämä on niin jännä paikka. Tiedätte kenet, ketä tarkoitin. Hän lähetti teille lämpimät terveiset. Piti erittäin tärkeänä juuri näinä aikoina kansalaisyhteiskunnan vahvuutta ja merkitystä. Ja halusi ehdottomasti välittää teille terveiset, että vaikka hän ei tänään ole täällä, niin hän on hyvin sitoutunut tähän tehtävään ja on valmis tekemään paljon töitä yhteisen asian puolesta. Omasta ja ehkä Markunkin puolesta haluan kiittää ja olemme sitoutuneita tähän tehtävään. Yhdessä olemme enemmän ja yhdessä me oikeasti pystytään muuttaa ja vaikuttaa tähän yhteiskuntaan ja tähän maailmaan. Meillä on tärkeä tehtävä, me yhdessä pystytään sitä tekemään. Glad Vendag, eller god alla hjärtans dag. Hyvää ystävänpäivää kaikille ja kiitoksia. Niin. Joo, Markku, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvä liittokokousväki, Kristiina, olisiko sulla mahdollisuus tulla tänne eteen myös? Samalla kun kiitän omasta puolestani luottamuksesta, niin haluaisin muutaman sanan sanoa Kristiinalle. Rakas Kristiina, on ollut ilo työskennellä sun kanssa viimeistä vuotta. Olin 2 vuotta rivijäsenenä valtuustossa ja nyt viimeisen liittokokouskauden sit varapuheenjohtajana. Ja olen oppinut arvostamaan sinua tavattoman paljon tänä aikana. Tänään on jo kiitetty sinua monella tavalla. Erityisen vaikuttavaa on ollut sun valtuuston kokousten avaukset. Sinä olet tavattoman hienolla tavalla aina tuonut tämmöisen yhteiskunnallisen tilanneanalyysin kansalaisten näkökulmasta. Musta sä oot hienosti nimenomaan tuonut sen kansalaisten näkökulman, ja että järjestöt on väline kansalaisten kannalta niin kuin hyvään elämään. Reino Helismaa yhdessä laulussaan sanoi, että tuli aamu arjen koura utulinnat kaas, sun puheissas ei koskaan ole sen kaltaista maalailua, joka johtaisi siihen, että kun jätät kokouspaikan, niin ne sanat tulee merkityksettömiksi. Sä osaat aina kytkeä sen arkeen ja hyvin uskottavalla tavalla. Tänään saimme siitä hyvä esimerkki siitä, että miten tämän oikeusperustan nostit tässä vahvasti esille tulevaisuuden rakentamisen välineeksi. SOSTE, me valtuuston entiset puheenjohtajat ja valtuuston jäsenet ja jäsenjärjestöt haluamme kiittää sinua tästä arvokkaasta työstä, mitä olet tehnyt SOSTEn ja SOSTEn jäsenjärjestöjen edustamien ihmisryhmien puolesta. Se on ollut tärkeä tehtävä ja toivomme, että sä et jätä tätä yhteisöä, vaan oot taustalla edelleen mukana. Kiitos, Kristiin. Kiitos, Markku. Mähän en ole nyt lähdössä mihinkään, että ei mitenkään surullisia ilmeitä tässä.
kolme asiaa mä ajattelin, kaikki tietää, että mä sanon kolme asiaa. Kolme asiaa mä uudelle valtuustolle ja valtuuston puheenjohtajille haluaisin sanoa, jotka on noussut tässä työssä esille. Tai oikeastaan neljä. Ensimmäinen on se, että mä en ollut koskaan aikaisemmin näissä muissa järjestöissä, että mulle SOSTE on ainoa tuonne kattojärjestö, jossa mä nyt olen työskennellyt. Ja onpa ollut ihanaa ja oppivaista työskennellä teidän kanssa. Siis joka kerta... Kaikissa kokouksissa mä oon oppinut enemmän kuin varmaankaan mä oon pystynyt antamaan. Ja pitäkää se moodi yllä, kysymyksiä, kyseenalaistamista, haastamista, koska se on ollut niin jännittävää, että joka kerta kun mä lähden valtuuston kokouksesta, mulla on enemmän energiaa kuin sinne mennessä. Ja se on hyvän kokouksen merkki. Ollaan lähdetty yhdessä, oltu vähän eri mieltäkin, mutta sitten taas menty yhdessä. Mut kolme asiaa on noussut mulle nyt sitten mieleen, jotka mä ajattelin, jotka on täälläkin keskustelussa. Ensimmäinen on se, että SOSTElle on tosi tärkeää, tai meille ihmisille on tosi tärkeää, että me pidetään kiinni niistä, niin kuin mä sanon, humanitaarisista perinteistä, periaatteista, jotka pitää yllä kansalaistoimintaa. Koska niitä juuri kyseenalaistetaan, ja mun dogmaattinen viesti on nyt, että ollaan enemmän periaatteellisia kun ehkä meidän pitäisikään. Voidaksemme puolustaa, pitää kiinni siitä, mitä on rakennettu. Ja se on mun mielestä sellainen tärkeä kysymys, jossa me kaikki, riippumatta mistä me tullaan, voidaan yhdistää voimamme ja näkemyksemme, ja siihen SOSTEa tarvitaan. Toinen kysymys, joka musta on iso kysymys, se on ollut mun, se on askarruttanut mun aivoja ja askarruttaa edelleenkin, on tämä kansalaistoiminnan merkityksellisyys siksi, että se on merkityksellistä. Ja me ollaan ehkä vähän käännetty sitä sinne rahoituksen puoleen, ja se on ihan oikein, mutta pidetään mielessä se, että olemalla lähellä ihmisten elämää, kulkemalla sitä arkea heidän kanssaan ja auttamalla, jos me voidaan, niin sillä me luodaan se autonomian legitiimisyys. Se legitimiteetti syntyy siitä, että me ollaan läsnä ja tavoitettavissa, mitä viranomainen ei voi olla, eikä sen pidäkään, mutta me luodaan se kysymys. Ja mä komppaan... Kolmanneksi mä ajattelen, että mulla on montakin ajatusta turvallisuudesta ja muusta, mutta mä en nosta niitä, koska mä ajattelen, että se keskeinen kysymys, johon mä yritän antaa jakamattoman huomioon, niin on se, että mitä tehdäänkin, miten tehdäänkin, niin tehdään se niin, että me rakennetaan luottamusta, koska se luottamus luo hyvinvointia. Hyvinvointiyhteiskunnan perusta oli ensiksi siinä luottamuksessa, sitten luotiin se hyvinvointi, joka luo sitä turvallisuutta. Ja siinä meillä on aivan, se palaa siihen ensimmäiseen periaatteeseen tai ajatukseen siitä periaatteista, mutta se on se kysymys, jolla me taas kerran luodaan se perusta, miksi me ollaan tärkeitä toisillemme ja itsellemme ja suomalaiselle yhteiskunnalle ja globaalistikin. Kiitos. Kiitos näistä vuosista. Tämä on ollut tosi hauskaa. Kiitos paljon. Kiitoksia. Kiitoksia Kristiina, kiitoksia aiempi koko valtuusto ja lämpimät onnittelut koko kokouksen puolesta kaikille uusille valituille. Nyt siirrymme sitten tilintarkastajien valintaan kohtaan 10. Ja pahoittelen esityslistan esittelytekstissä olevaa virhettä. Oikea sääntökirjaus ja esitys näkyvät taululta. Eli sääntöjen 13 pykälän mukaan liittokokouksessa valitaan 2 tilintarkastajaa ja 1 varatilintarkastaja tai tilintarkastusyhteisö. Tilintarkastajan toimikausi on valintahetkellä kulumassa oleva tilikausi ja 2 sitä seuraavaa tilikautta. Vaalivaliokunta esittää, että tilintarkastusyhteisöksi valitaan suoritetun kilpailutuksen perusteella KPMG Oy ja toteaa, että päävastuullisena tilintarkastajana toimii KHT Heidi Vierros. Avaan asiasta keskustelun. Päätän keskustelun. Todetaan, että tilintarkastusyhteisöksi on valittu KPMG Oy ja päävastuullisena tilintarkastajana KHT Heidi Vierros.
siirrytään kohtaan 11. Perinteenä on ollut, että liittokokous hyväksyy ajankohtaisesta teemasta kannanoton, ja pyydän pääsihteeri Kiukasta esittelemään asian. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, kuten tuossa seminaariosuudessa tuli esille, niin SOSTE on tänään julkaissut tällaisen sisumallitutkimuksen siitä, että kuinka nyt tässä tällä vuosikymmenellä on tulonjakopolitiikkaa harrastettu, sosiaaliturvaa leikattu, ja kokouksen kannanotoksi hallitus on aamulla tehnyt esityksen, jossa keskitytään näiden perusturvaetuuksien indeksijäädytysten purkamiseen. Meillähän on tilanne, jossa jo muutaman vuoden ajan erilaista perusturvaa lukuun ottamatta toimeentulotukea, niin ei ole lainkaan korotettu, vaikka hintataso on noussut, ja sitä kautta sinne on siis tullut leikkauksia suhteessa ostovoimaan. Ja tämä on tietysti tavattoman suuri eriarvoisuutta lisäävä kysymys, erityisesti nyt kun talous kasvaa ja palkat nousee tänä ja ensi vuonna, niin tämä ero, tuloerot entisestään tässä lisääntyy, ja siitä näkökulmasta tämä kannanotto on sitten tehty. Kiitoksia. Hallitus esittää, että liittokokous hyväksyisi kokousedustajille jaetun kannanoton tästä tärkeästä ajankohtaisesta teemasta. Ja erityisesti kiitos tästä tämän tutkimuksen valmistelusta ja julkaisemisesta. Avaan keskustelun. Onko kommentteja? Päätän keskustelun ja totean, että liittokokous on hyväksynyt kannanoton yksimielisesti, ja se julkaistaan nyt välittömästi, eikö niin? Hyvä. Sitten siirrymme kohtaan 12, muut asiat. Onko kokousedustajilla muita asioita? Ellei, totean pykälän loppuun käsitellyksi. Ja siirrytään sitten kohtaan 13, kokouksen päättäminen. Ja olemme tänään nyt päättäneet täällä yhdessä SOSTElle uuden strategian ja valinneet siihen arvoiksi avoimuuden, oikeudenmukaisuuden, väkevyyden ja edelläkävijyyden. Aika haastavia asioita, tärkeitä asioita. Ja nyt meidän kannattaa varmasti kaikkien miettiä, että miten me omassa työssämme ja yhdessä täällä SOSTEssa teemme näitä asioita. Mikä olisi tätä väkevää toimintatapaa meidän itse kunkin tehtävissä. Ja tuo Kristiina puhui meille luottamuksesta, ja jos me ajatellaan tällaista keskusjärjestöä, niin se luottamus on täällä aivan erityisen tärkeä, se, että me toisaalta, meillä on sellainen henki, että me uskallamme käydä avointa keskustelua, uskallamme esittää erilaisia näkökulmia, tuoda omien taustaviiteorganisaatioitemme jäsenten konkreettista näkökulmaa tähän työhön, ja sitten toisaalta, kun keskustelu on käyty, niin yhdessä viedä näitä tavoitteita eteenpäin. Ja myös tämä vaikuttamistyössä se on tärkeää, ja se on tärkeää myös järjestötyön ja toimintaedellytysten eteenpäin viemisessä, koska niitä toimijoita, jotka sosiaali- ja terveysalan järjestöjen toimintaedellytyksistä huolehtivat, niin SOSTE on siinä se aivan avaintekijä, ja meidän kaikkien mahdollisuudet toimia tällä kentällä ovat siitä paljolti riippuvaisia, miten SOSTEkin tässä työssä onnistuu. Aina kun on kakku jaettavana, niin sinne on uusiakin ottajia ihan ulkopuoleltakin järjestökentän tulossa. Ja nyt tälle päivälle niin kuin sopii hyvin se, että kun meillä on nyt ystävänpäivä, nyt me ollaan täällä ystävien joukossa, ja kun meillä on Alla Hjärtans dag ruotsiksi, niin kaikki me teemme sydämellä tätä työtä, ja sillä me voidaan toteuttaa tämä visio, että tehdään hyvä yhdessä, hyvä elämä kaikille. Eli sitä kohti nyt lähdemme tällä uudelle strategiakaudelle, ja toivotamme erityisesti myös uusille luottamushenkilöille energiaa ja väkevyyttä viedä näitä meidän yhteisiä tavoitteita eteenpäin. Kiitän kaikkia kokouksen osallistujia ja tämän päivän osallistujia aktiivisuudesta
ja rakentavasta työskentelystä ja totean, että SOSTEn kolmas varsinainen liittokokous on päättynyt. Kiitoksia. Ja kiitokset kokouksen puheenjohtajalle, ja hän on paitsi ollut tässä erittäin hyvänä sihteerinä, niin myöskin vastannut siitä, että täällä kaikki sujuu erittäin hyvin, eli Emil Stroomille myöskin suuret kiitokset.